Top 5 eniten nauraamaavaa suomalaista yritystä. Honorable mention Nest. Numero 5 Nordea. Markkina-arvolta Suomen isoimpia yrityksiä, jos ei isoin. Iso pohjoismainen pankki, vaikka välillä onkin ongelmia, niin oma auraa. Numero 4 Kesko. Aika saman kokoisia S-ryhmän kanssa. S-ryhmä tehnyt vähän enemmän liikevaihtoa, mutta Kesko paljon enemmän tulos ja paljon parempi brändi mun mielestä. Numero 3 Supercell. Kaikki rakastaa Clasheria ja Clash Royale tai Heydaytä, niin mun mielestä tää on sinänsä merkittävä yritys, vaikka tää nyt ei olekaan se kaikista isoin. Kännykkäpelien aatelistoa. Huippupeliä huippupelin jälkeen. Numero 2 Kone Oyj. Koko logonäkö ei mahtunut. Mut joo, kaikki hissit melkein, missä oot ollut, on Koneen hissejä. Myös ulkomailla. Maailman johtavia hissiyrityksiä. Ja numero 1 Nokia. Tää nyt on helppo valinta ykkösen. Omassa aikoinaan vielä enemmän auraa. Valitettavasti teki vähän huonoja päätöksiä. Puhelinpuoli sitten myytiin Microsoftille. Mut vieläkin iso firma. Ja ehkä Suomen tunnetuin firma. Kautta aikojen mahdollisen. Tapelkaa kommenteissa.